paikoille, että ei tyydytä semmoiseen. Nyt tulee Italia hyvin vasemman kautta, keskitys maalille. Ja sieltä pääsee laukomaan ja Kosola jalan kautta verkkoon. Hänen vastin parinsa oikea pakki vetää ja Kosola tekee sen mitä ei pitäisi. Eli kurottaa tuohon palloon, jota ei kuitenkaan saa blokattua, vaan ohjaa sen omiin. Kosola pystyy Selströmille. Erinomainen insertti nähtiin tuossa tauolla, kun nyt sitten Rantala! Pystytään laukomaan, niin sitten siitä vaan. Avainroolissa myös Linda Selström tässä maalissa. Hyvä juoksu. Ja pallo pomppii Rantalalle. Ihan kulmaan se ei mene, mutta ihan riittävän kulmaan Juliani venyttää. Saa näppejä väliin, mutta sinne tolpai. Ahti sen kulma. Ja nyt tulee sisäänpäin kiertävänä. Juliani pääsee väliin. Se meni tässä uudestaan vielä. Hyvälle alueelle tulee. Juliani saa nyrkkisä väliin, mutta ei nyrkkeltyä pois. Ja se on Linari. Se on Linari, joka tekee omarin. Vaikka se varmasti Seveniukselle saatetaan merkitä, kun pallo olisi menossa ja menee maalia kohti. Suomi johtaa!